Tyhjennys- ja uppopumpuilla tyhjennetään vettä ja muita nesteitä sisä- ja ulkotiloista. Sisätiloissa pumput asennetaan yleensä pysyvästi ja niitä käytetään usein toistuvaan tyhjennykseen, esimerkiksi kellarissa olevan pesukoneen tuottaman likaveden poistamiseen. Ulkona siirrettäviä tyhjennyspumppuja käytetään uima-altaiden ja puutarha-altaiden sekä tulvivien paikkojen tyhjennykseen. Jos tulvimisen todennäköisyys on suuri, tyhjennyspumput voidaan asentaa osaksi ennaltaehkäisevää tyhjennysjärjestelmää. Tällaisissa järjestelmissä talon ympärille asennetut reijitetyt putket siirtävät ylimääräisen veden kaivoon, ja kaivoon asennettu pumppu poistaa veden. Tällaiset järjestelmät voivat olla erittäin hyödyllisiä. Tyhjennyspumppu on edullinen sijoitus tulvivan kellarin puhdistuksesta ja vahingoittuneesta omaisuudesta aiheutuviin kuluihin verrattuna. Kiinteät tyhjennysjärjestelmät sisältävät yleensä keruujärjestelmän, kuten reijitetyt putket ja kourut, varastoivan kaivon tai pintasäiliön sekä pienen upotettavan tyhjennyspumpun. Pumppua ohjataan automaattisella uimurikytkimellä, joka käynnistää pumpun vasta kun vedenpinta nousee tietylle tasolle ja pysäyttää pumpun, kun vedenpinta laskee määritetyn tason alapuolelle. Uimurikytkimen vapaan johdon pituus määrittää, miten usein pumppu käynnistyy ja pysähtyy. Lisäksi kytkin estää pumppua käynnistymästä ja pysähtymästä liian usein, sillä muutoin pumppu voi ylikuumentua ja vaurioitua. Tarkista aina pumpun käyttöohjeesta, kuinka monta kertaa pumppu saa käynnistyä ja pysähtyä tunnin aikana. Hiekka ja muut hankaavat materiaalit vaurioittavat helposti tyhjennyspumppujen laakereita ja aiheuttavat toimintahäiriöitä. Tarkista pumpun vapaa läpäisykyky kohdasta, että pumppu sopii kyseiseen käyttökohteeseen. Vapaan läpäisykyvyn arvo ilmaistaan millimetreinä ja se määrittää sellaisten kiintoaineiden maksimikoon, jotka voivat turvallisesti kulkea pumpun läpi. Puhtaan veden pumppaamiseen riittää 10 mm vapaa läpäisykyky. Jos pumpattavassa kohteessa on lehtiä, mutaa ja oksia, pumpun vapaan läpäisykyvyn on oltava vähintään 35 mm. Pumpun vapaa läpäisykyky kerrotaan pumpun käyttöohjeessa. Tulvimisen estämiseen käytettävät pumput on testattava ennakkoon, jos säätiedotus ennustaa rankkasateita tai jos tulvariski on muuten suuri. Voit testata pumpun kaatamalla sangollisen vettä kaivoon ja tarkistamalla, että pumppu käynnistyy ja järjestelmä toimii kunnolla.